Gepardi on mun lempieläin. Addis Ababa on Etiopian kaunis pääkaupunki. Mun vaimo syntyi ja kasvoi täällä. Hän muutti Suomeen vähän yli 10 vuotta sitten. Kaupungin nimi tarkoittaa uutta kukkaa. Mun vaimolla on iso, mukava perhe täällä. Monet ottavat hääkuvia tässä hienossa puistossa. Mun tytär ihmettelee valoshowta. Mä pelaan shakkia mun vaimon veljen Mikin kanssa. Nyt me ollaan keisarillisessa palatsissa. Täällä on monta hienoa rakennusta. Täällä on hieno animaatio Etiopian valtion synnystä. Mun vaimon veli Seife osti mulle ystävällisesti kunnon hatun, joka suojaa mua auringolta. Gepardi on mun lempieläin. Mä näen sen nyt ekaa kertaa oikeassa elämässä. Juhlapäivinä lattialle levitetään kukkia ja ruohoa. Tämän paikan nimi on Mercato. Mun vaimon vanhemmat kävi täällä melkein joka päivä yhdessä vaiheessa. Niin, ei vaikka saa saatan olla, mä näytän tänne.
Mun käsittääkseni nämä ovat perinteisiä hautoja. Nyt me ollaan museossa. Italialaiset yrittivät tehdä Etiopiasta siirtomaata. Se ei onnistunut. Perinteisesti talojen seinät rakennetaan sekoittamalla mutaa ja olkia. Niiden seos on yllättävän kovaa. Lähistöllä on myös taidemuseo. Mä tykkäsin monista tämän museon maalauksista. Etiopiassa on ollut jo pitkään kaupunkeja ja sivistystä. Kun täällä oli jo kaupunkeja 2000 vuotta sitten, niin me suomalaiset kiipeilimme vielä puissa.